Tervepä vaan kaikille ja meikäläinen on tässä aloittanut jo pientä joululommaa, jolla viettämään ja halusin vaan toivottaa teille kaikille katsojille hyvää joulua ja olokkahan ihmisen lailla siellä. Mä tuossa kuvaan ainakin yhden videon sitten, kun tulee nuo jouluaatto, niin että mitäs pakettia sieltä on tullut. Ja eipä mulla muuta. Vielä kerran hyvää joulua ja kiitos kaikille katsojille ja muistakaahan tilata se meikäläisen kanava.